Moikka vaan kaikille! Hei kaikille! Olen Jenna ja varmasti olette kuulleet minusta edes jotain edellisellä videolla. Olen tosiaan Turusta. Joo. Ja tuli tekemään ton kanssa joku haaste ja päädyttiin tämmöiseen kuin kategoriahaaste. Se on varmaan kaikille tuttu. Se on semmonen, että me kysytään kysymyksiä ja toisella on 5 sekuntia aikaa vastata 3 eri vaihtoehtoa. Ei kun luetella kolme eri vaihtoehtoa, johon sitten vastaa 5 sekunnissa. Sä päätit itse aloittaa videon, koska mä en saanut aikaiseksi. Joo. Okei. Eli kaikille on homma selvä, joten me tästä aloitellaan. Kyllä, toivottavasti kaikki ymmärsivät jotain selityksestäni. 3 syytä panna hellan päällä. Mitä? Kolme hyvää syytä tulla Lahteen. Sini, baarireissut ja täällä on kivaa. Se meni sentään oikeesti 5 sekuntiin. Oh. Kerro 3 syytä, miksi naisilla kestää aina. Pukeutuminen, laittautuminen ja naiset. Yleensäkin ottaen. Joo. Ja toi ihmetteli, miksi mulla kestää kaupassa. Se ei edes vastannut siihen kysymykseen. Perua Tinder-treffit. Perunan näköinen ihminen. Se kuulostaa epäilyttävältä ja ei jatkon. Luettele 3 asiaa, jota hississä voisi tehdä. Panna, kulkea, juorta. Se tunne, kun sanot panna. Kyllä mulla on perua kaverei. Luettele 3 kirosanaa. Vittu, perkele, saatana. No niin, luettele 3 asiaa, joita kysyisit poliitikolta. Miksi sä leikkaat opiskelijoita? Minkä takia Trumpista tuli presidentti? Poliitikolta! Mistä poliitikot sen tietää, että miksi Trumpista tuli presidentti? En mä tiedä, mutta se vaan tuli äkkiä mieleen. Itse olisin kyllä kysynyt jotain muuta, mutta... 3 syytä riisua vaatteet julkisella paikalla. On kuuma! Aina ei voi tietää. Hyvä yritys. Miksi itse olisit riisunut? Kyllä julkisella paikalla voi muun muassa panna. Mä oon ainakin tehnyt niin, ei ku... 3 asiaa, mitä et halua kuulla ekoilla treffeillä. Koska muutetaan yhteen! Menin sanoa, että koska pannaan, mutta senkin mä periaatteessa vois haluta kuulla. Ehkä, tää riippuen ihmisestä. Kerro 3 hiustenhoitovinkkiä. Pese hiukset kananmunalla, käytä kokosöljyä ja kokeilee majoneesia. Majoneesia? Kyllä. Oikeesti? Joo. Onko itse kokeillut? En oo, mutta mä oon kuullut, että se kolmaa kostaa. Pitäisikö kokeilla? Mulla on majoneesia. Ja sit on olut vielä. No en ainakaan haluaisi. Kannattaa pistää samppuolla sen jälkeen, jos ei halua, että hiukset haisee olueelta. 3 syytä myöhästyä bussiin. Panna, vaatetus kestää, laittautumisesta kestää. Siis se tunne, kun mä sanon jokaisen asiaan niin kuin paneminen, mikä mua vaivaa? Mikä on elämäsi sisältö? Niin, mitä sinä oikeasti ajattelee? Niin, siitä puhemista puute. Ole hiljaa. Kerro 3 paikkaa, missä voisi harrastaa seksiä. Auto, sänky, keittiö. Kerro 3 asiaa, jotka saavat sinut hyvälle tuulelle. Jenna, tanko tanssi, musiikki. Okay. 3 syytä lähteä viihteelle alkoholin merkeissä. Joku synttärit, kiva kesäpäivä ja tekee mieli alkoholia. Se oli ihan pätevä. Henkinen valmistautuminen. 3 nolointa kokemusta. Eli suomeksi sä oot niin olo ihminen, että sä et ehtinyt keksiä niitä kaikki. Niinpä. 3 paikkaa, jossa harrastaa seksiä julkisella paikalla. Lentokoneen vessa, junan vessa ja hissi. Aivan. Se on tai saattoi ei tullut mulle, koska sieltä olisi voinut, sieltä olisi tullut oikeasti sen litania. 3 huonoa syytä kieltäytyä seksistä. Päänsärky, huono olo, menkat. Itse asiassa ei kyllä hirveen huono, mutta on se toisaalta huono. Periaatteessa. Riippuu vähän. 3 paikkaa, jossa ei kehtaa pieraista.
Hissi, luokkahuone ja kauppa. Aivan. Luettele kolme iskurepliikkiä. Neljä vai teille? Oliks sun äitis... joku simpukka. Jännäti. Ei tälle. Ei jatkoon. Toi on ehkä huonoin iskurepla. Niin meille vai teille? Ei kun se toinen. Niin, no oliko äitisi simpukka, kun no. olet tavallainen helmi? Anteeks! Äiti keski seuraa unelmia. Se, saanko sä ottaa sut kotiin? Kyllä. Oliks sun mätkäri perseestä? Oliks sun perse mätkäristä, koska te, I'm loving it. No niin. En pane niinku kani, mutta nuolen niinku lassia. Kerro kolme asiaa, joita haluat tehdä kautta oppia elämässäsi. Laskettelu, halun olla nuoriso-ohjaaja ja rakkaus. Kolme tapaa vältellä vastuuta. Mä oon ihan hyvin hyvä tässä. Musmuilu, Netflix. Siis miten mä en niin voin luotua näitä kolmea, koska mä en oikeastaan tee mitään muuta kuin välttelen vastuuta siinä niin aika usein. Kolme siitä vittuilla jollekin. Tykkää siitä niin paljon, sä oot tehnyt jotain tai... Kerro kolme paikkaa, missä voi nauttia alkoholia. Baari, kotona, kadulla. Voi! Jaa. Bussikalia. Kolme asiaa, mitä tehdään sadepäivänä. Katso telkkariin, mennä pomppiin vesilätäköihin, luke kirjoja. Et ikinä olisi arvoin, mitä mä olisin sanonut tohon. Mä osaan kuvitella. Kerro kolme hyvää tuoksua. Metsä, joki, ruoka. Toi mikä oli aika ontuva. Kolme syytä saada hermoravahdus. Jättää asioita tekemättä, stressi ja joku vettä. Mä olisin halunnut tän. Kerro kolme meikkimokaa, jotka teit teininä. Lokin paskat. Se, että mä niin kun nypin kaikki kulmakarvat pois. Kolme hyvää syytä kertoa opettajalle, miksi myöhästyi. Ruuhka, bussi oli myöhäs, nukuin pommi. Tässä nämä meidän kysymyt oikeastaan oli ja se oli semmonen. Toivottavasti tykkäsitte. Oli muuten kiva tehdä tää video. Joo, niin oli. Siis oikeesti mä oon niinku odottanut, mä saan niinku rahdettua tähän mun videolle jonkun muunkin tekee mun kanssa, koska mä oon tehnyt niin kauan niinku yksin videoita, että mä ajattelin sieltä, että olis kivaa vaihtelua. Nimenomaan kivaa vaihtelua. Oli kyllä kiva tulla ja kiitos kutsusta. Joo. Oli mun mielestä hauska tehdä tämmönen kategoriahaaste tai tämmönen joku haastetyyppinen video. Joo, meillä siis tosiaan oli hieman ongelmaa keksiä, että mitä me tehdään. Meillä oli monta ideaa, mutta me päätettiin sitten tekemään tämmönen video, koska me todettiin, että olisi ehkä niin kuin kaikista helpoin ja vähiten ajatustyötä vaativa. Niin, no, ja sitten on myös sillai niinku tietyllä tavalla viihdyttävää, että kun tulee kahden semmoinen paine, että mitä vastaa? Joo, nimenomaan. Jep. Jos te tosiaan haluatte, että mua näkyy ehkä jatkossakin tämä tyyppi videoilla, niin laittakaa peukkua ylös. Mä laitan tämän tyypin somet tohon descriptioniin. Tohon alas tulee mun yhteystiedot, että voitte käydä kattelemassa, jos on kiinnostusta tai sillai muuten. Mutta muuten meidän puolesta tämä video oli tässä. Kiitti, että katsoitte tämän videon. Mennään seuraavassa videossa. Siihen asti. Moikka!